Hyvä peruspalvelu, se on kaiken lähtökohta. Pystytään luomaan alueen asukkaille saavutettava ja hyvin palveleva jätteen vastaanottopiste, mihin pystyy helposti ja mutkattomasti erilaiset yhdyskuntajätteet palauttamaan. Topinian nykyinen lajitteluasema on kävijämäärältään ihan ylivoimaisesti Lounais-Suomen jätehuollon vilkkain ja tästä syystä nykyinen lajitteluasema alkaa olemaan kapasiteetiltaan aivan liian pieni näihin kasvaviin kävijämääriin. Ja toisekseen sitten nykyinen lajitteluasema sijaitsee tuolla kaatopaikka-alueen päällä, joka tullaan tulevaisuudessa sulkemaan, niin tästä syystä sinne pitää löytää sitten korvaava paikka. Nyt on käynnissä hankesuunnitteluvaihe, joka kestää kevääseen 2025 saakka, jonka jälkeen alkaa sitten varsinainen toteutussuunnittelu. Varsinaiset rakentamistyöt aloitetaan vuoden 2025 aikana ja päättyy 2027 vuoden alussa. Tilaajalle on ollut alusta alkaen tärkeää erityisesti kiertotalouden huomioiminen, vähähiilisyys ja ympäristövaikutusten vähentäminen. Perusperiaate on se, että negatiivisia vaikutuksia pyritään minimoimaan koko elinkaaren aikana ja sen lisäksi tunnistamaan mahdollisuuksia, kuinka voidaan saada myöskin positiivisia vaikutuksia vaikka biodiversiteetin edistämisen kautta hankkeen aikana toteutettua. Erityisen hienoa tässä hankkeessa on se, että nämä kestävyystavoitteet on huomioitu ihan alkumetreitä alkaen. Ykköstavoite on tietenkin se hyvän peruspalvelun luominen ja se on se meidän kaikista tärkein lakisääteinen tehtävä, mihin tällä hankkeella tähdätään. Ja tämän lisäksi Lounais-Suomen jätehuollon arvot ja strategia halutaan nähdä myös tämän hankkeen toteutuksessa. Erityisesti kiertotalouden osalta on tavoitteena maksimoida kierrätettyjen materiaalien käyttö. Sen lisäksi kiertotalous tullaan huomioimaan materiaalivalinnoissa ja suunnitteluratkaisuissa, jotta sitten aikanaan, kun nämä rakenteet tullaan purkamaan, niin ne materiaalit olisi mahdollisimman helposti hyödynnettävissä ja kierrätettävissä. Kiertotalous linkittyy näihin elinkaariviisaisiin periaatteisiin. Tehdään mahdollisimman pitkäikäisiä rakenteita, jotta ne tämän elinkaarensa aikana palvelee mahdollisimman hyvin, vähillä muutostarpeilla ja kulutuskestävästi, niin kaikki tämä huomioidaan siellä suunnittelupöydällä. Kyllä jätehuoltomääräykset tulee muuttumaan siihen suuntaan, että yhä enemmän ja enemmän tullaan keräämään materiaalia kierrätykseen ja tämä tullaan myös sitten huomioimaan tässä lajitteluaseman toteutuksessa, että pystytään sitten tarpeen mukaan laajentamaan keräysvälineitä uudella lajitteluasemalla. Lounais-Suomen jätehuollon unelmana on olla kiertotalouden edelläkävijä. Tavoitteena on jättää mahdollisimman pieni kuorma huomiseen.